niin, tänään olisi tämmönen yleisön tai katsojan toiveruokapäivä. Eli Karjalan paistia olisi nyt tänään tarkoitus tehdä. Se on mukaan semmonen hirveän pitkäveteinen ja kovatöinen, että moni varmaan ajattelee, että ei kyllä semmoista jaksa ruveta tekemään, kun menee niin kauan aikaa. No se on kyllä ihan totta, menee siinä aikaa kun se on valmis, mutta ei siihen tekemiseen mene aikaa, että siinä ehtii sitten tehdä kaikkea muuta sillä aikaa kun se tuolla uunissa paistuu ja kypsyy, niin sillä tavalla kun miettii, niin tämähän on oikeastaan tosi nopea ruoka, kun ei tässä tarvi hirveästi viettää aikaa täällä keittiössä. Että kannattaa kokeilla, jos et ole tehnyt. Ei kannata valmiina kaikkia ostaa, että hyviä ruokia saa kyllä ihan itsekin tekemällä. Parempia ruokia. Mutta katsotaanpa sitten, mitä tässä tarvitaan. Mulla on tässä nyt niinku aineksia esille ja tietenkin voita pitää olla. Paistetaan nuo lihat tuossa pannulla ensin ja mulla on tässä naudan ja possun lihaa, suunnilleen puolet ja puolet. Naudan paistia ja sitten on possua. Siihen voi laittaa semmosia, mitä sattuu löytymään, että melkein kaikki käy. Ei tarvitse olla mitään filettä välttämättä eikä paistia, että kun sitä hauduttaa, niin se pehmenee tuolla kyllä hyvin, että sitkeämpikin lihapala kyllä pehmenee. Sitten täällä on sipuleita ja porkkanaa, muutamia porkkanoita, pari valkosipulia ja sitten ajattelin keittää pottuja siihen. Pottuja, keitettyjä kuoripäälipottuja, niin ai että se on hyvä. Ja sitten on vielä täällä puolukoita, jos olet poiminut, niin nyt panee ne puolukat tuohon sitten esille. Ei tarvitse edes sokeria laittaa tähän puolukkaan, jos ei ole pakko. Että jos on liian happamia ilman, niin laita sitten sokeria. Minä laitan ainakin vähäsen. Sitten on semmonen, että jos sulla sattuu olemaan joku hillo tuolla jääkaapissa, niin tämmönen löytyy kaapista. Täällä on nyt niin kuin pohjalla jonkun verran tätä hilloa. Tämähän ei yksinään riitä mihinkään. Mutta kun minä nyt ajattelin, että tämä hillon jämää kannattaa laittaa tuohon puolukoitten sekkaan, niin se riittää sen sokerin tilalle, ettei tarvi laittaa muuta siihen. Niin sitten saapi sen hillonkin käyttöä pois samalla. Niin se maistuu tuossa oikein hyvin tuossa puolukoitten seassa kyllä. Sitten vielä lihalientä. Tässä on nyt kuumaa vettä ja napas tuohon niin. Ihan tavallista lihalientä. Litran verran tähän olen tehnyt ohjeen mukaan kun tekee. Niin voi tehdä vähän vahvempaakin, jos sitten ei tarvitse laittaa suolaa siihen lisää erikseen. Ja sitten tietenkin tuo perinteinen, käyttääkö kukkaan enää maustepippuria. Minusta tuntuu, että nykyään sitä ei oikein käytetä, kun ennen vanhaa sitä oli joka ruuassa oli maustepippuria. Kaikissa keitoissa ja pataruuissa oli maustepippuria. Nykyään sitten vissiin enemmän käytetään mustapippuria ja muita pippureita. En tiedä, mutta minä laitan nyt maustepippuria, kun olen aina ennenkin laittanut. No niin, aletaanpa tekemään. Uuni on laitettu päälle, siellä on 175 astetta ja ylä- ja alalämpö. Niin se riittää. Kannattaa laittaa valmiiksi lämpiämään tuo uuni. Sitten meillä on tämmönen valurautapata. Jos haluaa käyttää paistinpannua, jossa erikseen nämä lihat ruskistaa, niin se on ihan ok. Mutta minä teen tässä yhdessä padassa, niin tulee vähemmän tiskiä. Se on hyvä. Laitetaan nyt tätä voita.
tänne pataan laitetaan sopivasti. Tästä vain tämmönen reilu, se ei haittaa jos tulee rasvaa siihen, niin tämmönen reilu viipale tuonne. Ja levy tietenkin pitää olla päällä. Sitten annetaan rauhassa kuumentua se voi siinä. Sitten sillä aikaa kun meillä on tuo voi tuossa pannulla, niin kuoritaan nämä sipulit ja porkkanat. Kannattaa tämmönen astia ottaa näille kuorille, niin tässä voi samalla sitten tähän kuoria ja sitten siitä on helppo kipata tuonne biojätteeseen. Tuota lihaa on tuossa semmonen kilon verran, niin laitetaan tähän nyt 4 porkkanaa sitten. Tämmöisiä keskikokoisia porkkanoita nämä on. Jotakin tuommoisia kesäporkkanoita. Tämän kesän satoa. Varmaan hyvän makuisia, kun ne ei ole semmoisia puisevan makuisia kuin ne vanhat porkkanat. Vähän tuppaa olemaan. Nyt on nämä kuorittu. Leikataan tuosta nuo päät pois. Ja sitten nämä kantaosat otetaan kans pois. Noin. Ja sitten se on oikeastaan ihan sama, että minkälaiseksi nämä laittaa. Että semmosia reiluja palasia saisi olla, niin se olisi ehkä paras. Nyt on leikattu nämä niin pitkittäin halaki, niin voitaisiin laittaa vaikka tällä lailla 3 osaan nämä sitten. Varokaa sormia. Tässä se kyllä äkkiä lipsahtaa. Tällä lailla. Voi laittaa isompiakin paloja, ei haittaa. Se kyllä kypsyy siellä, kun se on niin kauan tulla uunissa. Niin rasva rupeaa tirisemään, siellä kuuluu jo pannusta tirinää. No niin, nyt on nämä porkkanat tässä sitten valmiita. Mikä on hakemassa niille jonkun astian. Pannaan tämmöiseen lasiseen vaikka lasiseen vuokaan nämä. Ne voi siellä ootella. Laitetaan tuohon noin. Sitten on nämä valkosipulit, niin sama juttu. Nämäkin voi olla semmoisena aika isoina paloina, että ei tarvitse kovin pieneksi. Tuosta halakiin ja vaikka 4 osaa. Tällä lailla. Nämä on näitä yksikyntisiä valkosipuleita. Näitä minä ruukaan käyttää, kun nämä on minun mielestä aivan hyvän makuisia ja sitten helppo käyttää, kun ei tarvitse niiden kuorien kanssa sitten käyttää aikaa niin paljon. Pannaan tuonne sekkaan. Hyvä. No niin, täällä rupeaa olemaan nyt sillä lailla valmista, että voi on sulanut ja ruskistunut tuossa. Laitetaan nuo lihat tuonne nyt sekkaan. Ja nämä lihathan on ollut tuossa pöydällä tunnin verran nyt lämpiämässä ennen paistamista. Nyt annetaan vaan olla siellä kaikessa rauhassa. Sillä aikaa kun nuo lihat ruskistuu tuossa vähän, niin voidaan kuoria näitä sipuleita. Tässäkin on monta eri tyyliä, mutta minä leikkaan yleensä nuo päät pois ensin ja sitten tämä kuori lähtee aika hyvin tästä sitten. Joo, mulla oli tuossa vastoinkäyminen, kun minä olin kuvaamassa kesän jälkeen, kun tulimme tuolta pohjoisesta, niin aloin kuvaamaan ruokavideota, niin mullahan kävi semmonen juttu, että niin meni hukkaan tunnin verran sitten ja
Sitä ei ollut tallentunut tuohon kameraan sitten. Varmaan johtuu siitä, kun mulla tämä kuvauskalusto on vaihtunut ja mulla on uusi kamera ja en ole mitenkään osannut käyttää sitä oikein. Tai jotakin siinä kävi. Ja sitten tässä on nyt mennyt vähän aikaa, kun nyt tuli näitä videoita. Olen ollut lomallakin kyllä, ettei sen puolella. Pohjoisessa oltiin, niin eihän sinne joutanut kuvaamaan, kun piti niitä kaiken maailman remonttihommia tehdä, kun siellä nyt kerran sattuu olemaan. Mutta eiköhän tämä nyt tästä taas lähde, kun pääsi tänne arkeen, niin on aikaa ja säännöllisesti tulee tehtyä ruokaakin. Lomalla ei ollut niin säännöllistä se syöminenkään aina. Kyllä tuli grillilläkin käytyä. Grillillä käytyä monta kertaa siinä kesäloman aikana. Ja se on ihan hyvää välillä. Leikataan nämä sipulit nyt niin keskeltä halaakin. Sitten tällä lailla pitkittäin. 3 osataan. Tämmöisiä reiluja lohkoja tehdään näistä nyt tällä kertaa. Ei tehdä pientä silppua eikä siivua. Tämmöisiä lohkoja. Näitä oli 5 kappaletta tässä näitä sipuleita. Saat maun mukaan laittaa. Ei ole mitään väliä, että paljonko niitä laittaa tuohon. Tämä nyt on semmonen ruoka kyllä. Ei ole niin tarkkaa sen kanssa. Hyvä, nyt on sipulit, porkkanat ja sitten lihat tuolla pannussa jo. Hyvää vauhtia tirisee. Välillä voi vähän sekoitella täältä. Niin tarkoitus olisi, että nämä sais väriä pintaan ja tällä lailla vähän ruskistuisi pinnasta ja tulee kivan näköistä sitten. Ja makuukin on hyvä. Vähän aikaa vielä saa tuossa nuo lihat yksikseen olla, niin sitten kohta lisätään siihen nuo porkkanat ja sipulit. Nyt voidaan laittaa nämä sipulit ja porkkanat tänne sekkaan. Sitten sekoitellaan tuonne. Tämä on kyllä helppo, kun tekee yhdessä padassa, niin ei paljon yksinkertaisempaa voi sen ruoanlaitto olla. Joka tulee hyvä tuoksu. Laitetaanpa nyt sitten näitä maustepippureita tänne. Tämmönen hyppysellinen, ehkä 10 maustepippuria. Ja vielä tämmöstä. Kuinka moni käyttää laakerilehtiä? Minä on näitä muutamissa ruuissa tykännyt aina käyttää. Pari tämmöstä laakerilehtiä tänne. Näitähän ei sitten tarvitse syyä. Saapi syyä, mutta ei ole pakko. Ne on mausteena vain. Sitten voi ottaa pois, kun alkaa syömään, niin jättää lautasen reunalle vaan rohkeasti sen. Sitten lisätään tämä lihaliemi tänne. Noin. Ja lihalientä saa olla sen verran, että se peittyy ne lihat ja nämä kasvikset, että se
peittää ne, niin se riittää. Eli tuohon nyt riitti litran verran tuota lihalientä. Ja sittenhän sitä voi tuossa jossakin vaiheessa, jos tuntuu, että sitä on liian vähän, niin laittaa vähän vettä sinne lisäksi. Niin siitä tulee sitten hyvä. Ei tule kuivaa. Pitää olla sitä lientäkin siinä mukana, kun noiden kuoripäälipottujen kanssa syöpi, niin pitää olla siinä sitä lientäkin. Ja nyt meillä on siinä mausteet, lihat, kasvikset ja liemi. Mitäs muuta? Ei muuta. Sehän on sitten sitä vaille valmis, että pannaan se uuniin. No niin, nyt on uunissa tuo karjalanpaisti ja kannen laitoin siihen päälle, että ei haihdu liian nopeasti tuo neste siitä. Sanoisin, että semmonen 2 tuntia, jos se olisi siellä uunissa ainakin, niin tähän se kello mahtaa olla. Kello on nyt tällä hetkellä 4, että tuossa joskus 6 tienoilla se voisi olla jo ihan hyvä. Mitä kauemmin hauduttaa, niin sen pehmeämmäksihän tuo liha menee siinä. Että periaatteessa sen parempi tulee. Ei tässä mitään. Nyt tässä odotellessa pitää panna vettä kiehumaan ja tuossa sitten laittaa puolisen tuntia ennen tuo karjalanpaisti on valmista, niin perunat kiehumaan siihen. Ja ei siinä sen kummempaa sitten. No niin, nyt se alkaa olla tuo karjalanpaisti pari tuntia tuolla hautunut ja näyttää aika murealta jo. Perunat tuossa vielä kiehuu, varmaan 10 minuuttia, niin sitten alkaa olla perunat kypsiä ja päästään syömään sitten tuota karjalanpaistia. Laita kanava tilaukseen ja seuraile mitä tänne ilmestyy. Eiköhän tässä nyt kun arki taas
loman jälkeen koitti, niin saatte näitä videoitakin vähän tiheämpään tahtiin. Kerran viikossa olisi tarkoitus laittaa, niin seuraile ja nähdään ensi kerralla sitten. Teepä siekin karjalanpaistia. Heippa!